Marsikani TV-haastattelussa Severi Sillanpää sunnuntai-aamu ja peli edessä. Mitkä fiilikset? No, hyvät fiilikset. Kohta muutaman tunnin päästä niin hommat jatkuu taas ja hyvillä mieli. Sä oot ollut nyt kahdessa pelissä mukana, HIFK-peli ja Tepsi-peli, josta kairattiin vielä upeat voitot. Mitenkä itse kuvailisit, miten nämä pelit meni? No, ne oli kaksi hyvää peliä meiltä. Että kaksi vaikeita vieraspeliä ja pelattiin erittäin hyvin niin kuin meiltä oman systeemin mukaan ja kaksi isoa voittoa. Kuinka paljon odotat, että pääset näyttämään osaamista nyt nimenomaan kotiyleisö edessä? No, kovasti odotettu. Tämä on ollut aina vaikea paikka pelata ja toivottavasti pystytään tänään pelaamaan just semmoista jypin näköistä kiekkoa, niin tulee hyvä ilta. Ei muuta kuin tsemppiä illan peli. Kiitos. Mikko Virtanen, pelaat tänään ensimmäisen kotipelin liigapaidassa. Mitkä fiilikset? Tosi hyvät fiilikset, että odotetaan innolla ja kaikki me annetaan tuohon sitten tietenkin jypille. Tänään vastassa Tampereen Tappara. Minkälaista peliä odotat? No, kova luistelupeli tulee, että siellä on tosi hyvin liikkuvat hyökkääjät ja kyllä tulee semmoinen luistelupeli, että saadaan kamppailla kyllä tosissaan ja luistella. Ei muuta kuin tsemppiä tähän iltapäivän otteluun. Kiitos.